saat sinä nyt liikistellä siinä. Tuu tänne päin siinä vähän sukset pois jalasta. Ja... No. Tässä minä seison omassani meussani. Tiedä häntä. Se muistuttaa vähän niin kuin ihmisen olentoa, niin vanha jätkä. En tiedä mikä se sitten onkaan, eikä sitä saakkaan kukaan selville, että mikä se jo loppujen lopuksi on se jätkä. Pitäisikö se ruveta tuleen tekkoon? Joo. Se tuota... Semmonen se homma oli, että sehän ennen tehtiin ne tulet tuota ja ainahan se oli se visu siellä tiellä saatavana, jos sitä tartti kerran. Otetaanpa reppu jo pois lasten. Sehän oli tärkeä, että ei lyö kintuille eikä sormille tuota kohta suljatekkeen. Kaiken tärkeimpiä otettava huomio erämaassa. Mä tässä katson aitoa onkaan, mutta se näyttää vähän... Mutta että pitää hakia turhaa, jota ei kuitenkaan löydy. Totta niillä oma paikkansa on. Sehän oli ennen tuota, yksi tärkeimpiä tässä virityshommassa, että olla tuota merkki täällä, kumpi on ulos ja kumpi naaras. Se tuota, sillä, tässä nyt pitää tämä sovittaa sillä lailla, että harkiten. Sehän oli hyvin tärkeä se.
näin pääpuissa, että kumpikin pää on yhtä pitkä. Tämä tästä tähän sama kuin tästä tähän. Justiin eikä melkein se muuten vettää niin sanottu linttaan. Tiedähän, että päätyy se sillä uskoa, kun isä sanoi sillä. Isähän se ensimmäiset pääpuut on virittänyt mulle. Minä en ole muuten semmoista vitsiä kuullut koskaan, että joku jätkä olisi aito jätkä, joka kuvittelee, että on jätkä, niin että olisi hirttänyt itseänsä saarnassa. Se tahtoo olla huonosti juokseen, niin sanottu. Mitä muita konstia keksäsi se on. Ei saisi vitsailla joka paikassa. Se on vaarallinen homma kuulemma, jos käyttää ylikierroksia siinä hommassa. Se syttyrä ennen puhuvat, että se on joku vaikka syttyrällä, että sitä on selvitä, kun kovasti valehtelee, niin se sitten selviää niin kuin vahinkossa. Mutta kun sitä taitoa ei ole vielä oppinut. Tavallaan valeella sopua sitä omaksi ja toisen suruksi, niin se jotenkuten menee sillä lailla. Samaavasi sille. Heti tuli tuossa virhe, kun rupesi minä suuta valehtelemaan. Ei sitä tällä lailla se pitää panna tuolla lailla. Ei se nyt onnistunut tämä homma. Pahimmoille, kun ei ole lasit tuota, niin nyt tätä tapauksessa olisi saanut olla vaikka lasit, mutta eiköhän se miekko ei hermostu. Niin sieltä on toinen mutka minus karahtanut. Joo, se pitäisi panna niinku tähän päähän ensimmäisenä. Ja alimmas. Alimpaan kuoppaan. Nyt tuli se sahan terä ja ankkuri tapitan, niin nyt pitäisi panna. Olisikohan nuo eksynyt ne tapit tuota.
Niin, minua täytyy tulla hetkeksi pois täältä. Ei saa näyttää laiskaa miestä, kun jätkä poltti kengät kerran. Semmoinen tilapäinen jätkä, niin poltti kenkänsä nuotua. Se oli saattanut olla sittenkin parempi, että se olisi siellä pihassa niin virittänyt tämä homma. Niin se oli se paljon puhuttu nälkäviulu tämä homma. Tällähän sitä ennen tienattiin sitä monenlaista. Leipää tienattiin ja perheelle tienattiin rahaa sun muuta.
että saa ostaa ja ruisjauhoja. Ja tuota, se oli se tärkeä homma. Ruisjauhoja ostettiin perheelle, kun iso perhe oli, kun kaavia ja sokeria, se oli hyvin tärkeä homma. Niin nyt se on tuota, tämäkin nälkäviulu niin kuin tavallaan virreessä, että se jos olisi käytännön sosiaalihomma, niin ei muuta kuin alkaa sahaamaan. Mutta tämä olkoon nyt tämmöinen kuin se on tämä näytös. Joo. Että valmis on aina valmis, vaikka joskus ei aina ole hurraamista. Tämä oikassa jo selkää välillä. No. Liikkeet on vähän epävarmaa. Kyllä mä nyt tuskin tietenkin tuskin päälle. Sen kunnan paljon. Paina pois jalakaan. Kuvitellaan sillä lailla. Minä laitan sulle tuohon istumapaikassa. Oliko oli liian? Se oli liian maat vaikka Turku vaikka tuolla. Jaa, tuolla Turku. Löysältä. Ehkä minä nyt pärjään. Jalka tosiaan Turku. No. Mennäänkö tuo johto poikki? Kummasti tuota, ei kärsi kauan olla mutkalla, niin se turtu paikka. Tällä sillä selvittämisellä parani. Käytäntöä niin jotain voisikin näyttää. Joo. Entäs sitten joo? No kuule tuolta, minkälainen se olisi, jos sinä sitä sahaa vähän kuitenkin lykkisit. On saha on siinä sun päällipuolella. Joo. Viila oli siinä repussa. Joo. Tämähän on tuota niin, periaatteessa semmoinen homma, että tuota, se on vähän semmoinen homma, että se tulee semmoinen niin kuin se tulee, että siinä on niin kuin juoni mukana. Joo. Ja sehän onkin jo jotakin. Se tuota, ennen sanovat talloihin, kun huutokaupalla myytiin vaan noita jätkiä ja sitten kun ne joskus joutui alennushintaan, että markan kaksi annettiin tuota, sitä hommasta, niin se tuota, joku moitti sitten, kun lähti pois, että muuten mukava isäntä, mutta liukkaata sillä oli viilat. Joo, se aika aitoa homma. Se kuuleman pitäisi, lähtökohtaan oli se tuota ennen käytännössä, että se pantiin jalka niin kuin puolittain ristiin. Nyt alettiin sitten kattelemaan. Sillä ei aina niin väliä, että kumpi pääsi ensin viilata ja kummista, mutta se oli lähinnä oikeas, että viilataan tuota yksi neljännes. Esimerkiksi näin päin. Nämä syrjät viilataan tämän aurinkon puolelta. Sitten käännetään justiin toisapäin, kun viilataan toiselta puolelta. Niin se oli tärkeintä, että valon suhte niin tähän hampaaseen, että se oli oikea ja se näytti oikean kulman. Se tuota, muuten jos se näytti liian räykeästi, että käänteli välillä sahaa. Kun aina sitä määrättyä osuutta kun viilasi, niin sitä ei saa siis kääntää. Välillä vaikka niin lamppuvalossakin viilaa, niin se pitää olla se rintamaan suunta justin sama. Niin kauan kuin sitten kääntää saa. Että tuota, tämä näkemys mulla on, että siinä sitten on kun minä oikeassa. Eikä näissä saa ihan justi jollakaan oikeassa, muuten se homma sitten loppuisi. Niin lähtökohta se, että pitää olla viila oikeassa asennossa, kun alkaa viilata. Niin minun tyyli on se, että tätä särmää painetaan tältä takkaa, kun tätä puolta viilataan. Ja maljo tuota, niin tällä lailla, että melko paljon vinkkeliä, että ei siis harrata tällä lailla näin.
ollaan niin kuin viilaa mennään. Sitten toiselta puolen vastaavasti tällä lailla. Ei kovin paljon saa painaa. Ne sanoi ennen, että viilaa luteen perseelle. Minä olen sitä mieltä, että minua piti sitä jo heti jo poikasena luopua sitä hommasta, kun minä näin, että se ei pysty saada. Se piti olla aika lähellä kolmiva, siis amparunko. Sitten siihen 30-35 sitten tämä niin varsinainen kulma, että lähellä kolmiva. No minä nyt viilaan, niin kuin minä enemmän menee puhkuuta kuin viilaista. Poikkeustapauksiakin voi tulla aina, mutta antaa sen tulla, kun se on tullaksi. Muuten käytännössä minä olen eilettäin viilannut kotona, niin timaattikärkeä. Mä poltan sen timaatin pois siitä ja sitten viilaan. Se muuten ei onnistu, terotus. Mä kynttiläliikellä poltin sen kolmion nokan sitten pois ja sitten viilas. Niin tätä minä olen tehnyt jonkun verran, kun nyt ei saa siis viilattavia teriä. No niin, sepä siitä. Joo. Tämä on niin pahaa, että ei vaikka viilan pistää käisä, kun juo kahvia. Eikö se oli ennen, monesti kun oli hoppu, niin se, olikin se tilanne semmoinen, että piti äkkiä hotkassa ja taas lähteä saamaan. No oli ennen semmoiset tavat joillakin, että ne ei koko päivänä keittäneet kahvia ja ne höyry, niin niskara oli ja ne saas koko päivän ja parkkasivat ja sitten oli illalla ihan poikki, kun menivät kämpälle ja syvä hutasivat ja panivat nukkumaan sitten loppuillaksi. Niin sahat jäi monesti viilaamatta silloin. Mulla oli semmoinen tapa, että mä viilasin melko paljon toisille ja sitten omat saa tuolin, mutta se tapansa kullakin. Minä kun en korttia pelannut, enkä juonut kaljaa ja sahtia, niin mulla jäi aikaa viilatakin. Monelle tosiaan viilasi ja piti sieltä asti lähteä, että jollakin oli muuten hyvä homma, mutta eivät osanneet sahata. Niin tämä oli melko kova opetettava, kun ei tahtonut uskoa sitten. Enää piti käytännössä näyttää. Kahvikin maistuu paremmalta niin kuin Karjalassa ennen kuin. Ja koko suu maistuu paremmalta kuin haastaa välillä. Se aika hyvin pitää paikkansa. Minun vaimoni oli Karjalasta ja siinä on avaava peruste tosiaan, kun siellä huostettiin. Se on siellä niin, olkoon siellä. Se ei niin kauhean suuri rikos ole, jos räkkää menee välillä, kun ryystää, mutta se on sitten itsestään se riippuu se homma. Panne ylimääräisen sokeri, jos niin täältä semmonen virhe sattuu tulemaan.
jätkään ennen, niin kaljasahtia kun sattui juon kisäämään, niin se söi ne. Taikka sitten jos ei kelevannut ihan tuon naapurille, niin kyllä ne söi hyvin mielellään. Mutta sitten en tiedä, kun ei muuta ratkaisua ollut. Nyt joku saa jatkaa sitten tätä näytöstä. Minä nyt tämän kahvijuunin lopetan tähän. Kiitoksia oikein paljon.